No niin, täällä vaan mennään eteenpäin ja on tää kyllä hieno ollut tää kesä, kun nytkin on näin, vaikka on syyskuu. Ei ku ei syys, eiks nyt oo syyskuu? Kyllä, olihan mä oikeassa, syyskuu on nytten ja syyskuu ja kolmas päivä, niin syyskuussa näin lämmin. Aurinko paistaa näin mahtavasti vielä syyskuussa. Ei olisi kyllä uskonut, että nytkin on näin uskomattoman lämmin, vaan ihan hiässä. Hiki virraa, kota selkä on ihan, vaikka mä en ole mitään tehnytkään, niin on hiki. Ei saatana. Kyllä tässä pitää varmaan alkaa sortsissa kulkemaan. Aamulla olisi vaikka niin saatana viime. Sori kielenkäyttö, mutta pakko se on nyt sanoa, niin sori. Ja katsotaan, mitä täällä on tapahtunut. Täällä on joututtu hiekkaa laittamaan tohon tai jotain hiekkaa siihen. Lisähiekkaa on siinä. Sitten lisähiekkaa siinä. Onko täällä jonnet mopoillut siihen malliin ja vedetty, onko täällä vedetty paskarinkiä siihen malliin, että ei mitään rajaa, kun on tällaiset jäljet, niin onko täällä vähän vedetty paskarinkiä? Onkohan täällä käynyt jonnet mopoilemassa ja vetänyt siihen malliin paskarinkiä, ettei hiekat lähtee helvettiin, kun täällä tullaan veteleen mopoillaan ja ruohonleikkiä, ei kun moottorisahoilla, niin saatavasti paskarinkiä. En tiedä. Ja se tuntuu ainakin olevan se, että polkupyörien pitää ainakin keulia. Se on ihan varma, että nykyään pitää. Nyt se on todistettu sitten, että jokainen polkupyörä ainakin pitäisi keulia. Eilen kysyttiin, että keuliiko polkupyörä, ja sitten siinä, mä en tiedä tuliko se videolle, kun sanottiin, että juu, kyllä kaikki pyörät keulii. Näin. Tässä on nyt todistettu sitten, että kaikkien pyörien pitäisi keulia niin saatanasti, mutta meikäläinen ei alistu siihen. Se ei meikäläistä EVVK, se polkupyörällä keuliminen on EVVK, ei voisi vähempää kiinnostaa se homma. Se ei ole meikäläisen juttu koskaan ollut se polkupyörällä keuliminen. Eikä mopollakaan keuliminen. No paskarinkia on kyllä moottoripyörällä vedetty paskarinkia on tehty kyllä. Skootterilla olen vetänyt ja muullakin mopolla, niin olen kyllä paskarinkin pyöräyttänyt, mutta se on jäänyt sitten siihen. Mutta kuunnelkaa nyt mikä veteli. Mutta ei tässä sen kummempaa, niin mä painun tästä nyt kotiin äkkiä ja tällä mennään. Mennään tästä eteenpäin sitten. Juu, nyt katsotaan taas tästä sitten, kun päästään tästä eteenpäin. Mennään tästä, kun tässä on tää mikä pusikko, mikä puujuttu tai mikä tää on tässä näin. Niin tässä on ihan hieno paikasta täällä. Kesällä tää on varsinkin ihan uskomattoman hieno katsomaan. Tässäkin näin. Kun näkisit tän, katsokaa nyt tätäkin mestaa. Näin. On tää kesällä kyllä hieno paikka. Täällä on toi mikä siinä tulee pihkoa. Okei, valuu pihkoa. Mutta ei tässä nyt sen ihmeellä pihkoista ja muista, niin äkkiä vaihtaan kuteet vaan sopivaksi. Ei, mutta mä en tiedä vielä tästä illasta, tästä nyt hetki kun kotiin menen, en tiedä vielä, että rupeenko leffaa katselemaan vai striimaanko peliä vai olenko ihan tietokoneella ja katselen vaan YouTubesta videoita nyt heti näin tästä. Ja ainakin nämä videot mä laittelen linjoille, mutta se on ihan varma ja juon kahvit. Nyt se pitää sitten päättää se, että mitä mä sitten teen sen jälkeen. Mutta ei muuta kuin nyt vielä kerran mukavaa maanantain aamupäivää kaikille ja aurinkoista sellaista. Liikkukaa, pyöräilkää, liikkukaa, jos jaksatte liikkua tai pystytte liikkumaan. Mutta ei, mukavaa sitä vielä kerran sanotaan työpäivää ja koulupäivää, kun sen mä olen niin sanoa teille kaikille, että hyvää sellaista. Niin ei muuta kuin me nähdään taas uusissa videoissa ja liveissä, missä ikinä onkaan sitten.
viiniä tunnelmiin.